Voi jumalauta. Heitä rääki. Heitä rääki. Niin vittu se Missä mun juo? Jaa. Nyt otti sen johonkin, mihin meni? Marja totti. Marja. Mitä on teille? Face down. My God, I wanna get the. Yes. Eipä. Mikä? Mitä seuraa? Sano Teija. Penikka, vittu jätkää mulle velkaa vittu kakkustoon. On se rääkinyt? Joo, jaha. Vittu jätkä alkoi, vittu mulla alkoi päätä. Toi. Vittu. Ei. Mä sanon siellä, se lähti vittuun. Kato muu. No ei, tää on muutama pelle. Tää on Mikki kaveri, niin on. No Ville kaveri. Niin, ei mikään ihme saa pelle. Tää on saatana! Ei anna. No joo, ei mitään. Puolet koske mun juotavia. En mä ikinä koskaan. Saatana pasanen. Mä oon espoolainen vittu homma. No vittu, mulla on espoolaiset paljon skinner-kavereita. Ei mitään. Mä skinin kaveri. Joo, lounilla. Mitä? Se on ihan normaali. Joo. Peni. Jonna! Ei vittu juo. Vitut. Älä juosta, tässä on muu.